F-land. Some Finnish poetry. Synnyttäni olen hetken aivan hiljaa. Siten monta suoraa vuotta. In Finnish, the harder it is, the more poetic. Monemmeko jo muotokuvat seinällä luonnollista kokoa suurempia syöksyä. Silmät ja huulet tarttuvat, uusivat toistensa muodot. Tynnyni on piilotettu unia. Tietokone kieltäytyy. Ja ihmiset aina oikeassa. Kävelen. Väärys I lost my place now. Väärys näyttäytyy, eli on ohjaaja käskee tunnustamaan jotain, unet alkavat liikkua. Always the first word is like, oh, fuck. Like, the people watching this don't understand. Like, the first word has two Y's in it, and it's pronounced myrkyt. Some of these words, like, it kills the hope in my heart to see them. Katselen tornista tuhansia valopisteiltä. Kauimmat sulautuvat herkimmin. Mietin sähköverkon kytkettyjä. Jokainen omassa huoneessa jällä. I like all the times that I say instead of and instead of Pimeyden keskellä kuljen kaupunkia alas märkä kätykivetys. Ihmisiä kiiltämässä sekä eiliset kulkijat niin kuin mahdollista. Some Finnish poems. That's poetry. That's very Finnish, actually. The more difficult to pronounce, the more poetic it is. Okay. I'm exhausted, and this is like the third piece of paper. I've read like 8 sentences, and I'm exhausted. F-land.